aamupäivää, Esko? No niin, aamupäivää. Oliko niin, että sinulla oli vähän mukavampia hajumuistoja? No on tässä mukavampia hajuja, on kaiken maailman tuoksuja, on laverdelia ja lavertelia, mutta kaikki semmoinen nuoruuden hyvä muisto ja tuoksu tosiaan, niin tämmöinen karpoille tervattu ratapölli, mitä ratapöllit on betonisia nykyään. Ja niin, eli terva ja käytännössä. Niin, terva, karpoille terva ja sitten tämmöiset Nokian uitto, puun uitto paikat ja laskupaikat, kun siellä oli tätä, käsiteltiin tätä tervaa ja semmoinen lapsuuden muisto, että niitähän ei semmoisia hyviä tuoksuja enää ole, että ja tietysti keväällä saattaa, jos joku on tervannut veneensä ja sitten rupeaa päiväaurinko lämmittää ja vene rupeaa kuivuun, niin siitä tulee todella, todella mahtava tuoksu. Niin, jäi juuri miettimään, että pystyykö tervan tuoksua enää oikein kunnolla aistimaan missään, mutta tuo on varmaan sellainen paikka keväisin, kun veneitä tervaa. Kyllä, jos joku miilupolttajalta saa sitä tervaa ja sitten on puuvene ja sitä kun rupeaa sitten, se on tosiaan, se on todella mahtava tuoksu, se tervan tuoksu. Ja ilmeisesti sinulla ei ole ongelmia tuoksujen kanssa kaikesta päätellen, kun no lähdet ei, näin päin. Ei todellakaan. Se on hyvä se. Kiitoksia Esko tästä. Tämä oli hyvä muistutus. Joo, heippa. Joo, tervan tuoksu on sellainen kyllä. Mitäköhän muita sitten olisi sellaisia, mitkä ovat pääsääntöisesti hyviä. Onko niin, että voiko tervan tuoksukin? Totta kai voi, kun se on voimakas tuoksu, se voi häiritä jotain. Eli kyllä, tämä on sellainen asia, että kaikki, mikä jonkun mielestä tuoksuu hyvältä, niin joku saa siitä oireita.